Pörssi-TV:stä morista pöytää tää nurmi vielä vihertää, mutta meillä on fokus vahvasti jo jäällä. Sami Hoppa Hoffre, esitys on IFK Mika Partanen. Millainen pelaaja Mika Partanen on lyhyen? Erittäin lyhyesti luonnettuna millainen passari. Hyvä. Kuunnellaan Partasta itseä tähän väliin ja jatketaan sitten Hoffan kanssa. Mika Partanen, mikä fiilis sulle jää kauden avauksesta? No hyvä fiilis, kun voitettiin. Tätä me haettiin, että voittoa haettiin, mutta vähän oli siinä alussa vähän vaikeaa, kun kaksi maalia päästiin kaveri eteen ja onneksi tultiin takaisin, voitettiin tämän pelin. Hyvä fiilis. Näkyykö sun mielestä tuossa matsissa se, että oli kauden avauspeli molemmille? Joo, kyllä varmaan pikkasen siinä oli vähän jännitystä päällä molemmilla, että oli vähän sähläämistä molemmin puolin ja siinä oli pikku jännäri päällä tuo kauden eka peli. Miten sitä sun oma suoritus, oot sä tyytyväinen siihen? No, kyllä mä ihan tyytyväinen olen, että ihan ok meni. Kun noin CHL-maattissa reppu heilunut ihan kiitettävää taalilla, onko lupa odottaa liigakaukalla, jos samanlaista pidempiä? No, kyllä mä ainakin toivon, että tulisi saman verran. Tai en mä nyt sano, että joka maalissa pystyy heittää kaksi maalia tai maalia, mutta sinne päin ainakin. Kesällä tietysti tämä eri tavalla, vaan sun rooli vähän erilainen niin kuin aikaisemmin kauden kausilla, että tommonen määrä maaleja niin olisikin CHL-pelissä tullut? No, kyllä kesällä tuli painettu hyvin hommia niin kuin joka kesä, mutta en mä nyt oikein sano, että eri lailla tai mitään. Vähän eri roolikin, että saanut nyt vähän enemmän vastuuta, niin sitä kautta saa sitten enemmän paikkojakin ja siitä se lähtee. Miten sä näkisit, että sun kausi on henkilökohtaiset tavoitteet, mitä sä haluaisit saavuttaa henkilökohtaisesti kaudella? No en mä oikeastaan sille laittanut mitään tiettyä, mutta kyllä ne totta kai jotain pieniä tavoitteita, että pitää parantaa omaa peliä ja jotain pisteitäkin saada aika. Missä eritoten haluaisit mennä henkilökohtaisesti eteenpäin? Varmaan just kokovaltaista peliä, että ja pelkkää hyökkäämistä, että puolustamiskin parannetaan ja kokovaltaista pelissä. Näin siis Mika Partanen ja Hoppa tuossa huoneen panssari vaan, mutta mitä sä näkisit Partan vaan? Isoksi mieheksi taitava, semmoinen hyvä luistelija, sulavasti käsittelee kiekkoa, vahva, tasapuolinen luistelija. Voimahyökkäjä, mutta ei semmoinen rymisteriä. Pystyy pelaamaan kuulissa asetilassa ja niin kuin sanoin, käsittelee kiekkoa hyvin ja herkät kädet maaliedessä. Laittaa aika tarkasti kiekkoa. Semmoinen hyvä lisä kärkiketjuihin, pysyy taitavampien jätkien rinnalla ja Partasen, kun heittää kiekkoa, se tulee vielä takaisin, että se ei ole semmoinen, että sen joutuu vaan laittamaan alempiin ketjuihin rymistelemään. Pystyy nyt hyvin olemaan kolmas jätkä näissä kärkiketjuissa. Tämä varmaan IFK hakee, että pystyisi johonkin näihin tuuteen paremmin nyt saamaan semmoisen jonkinlaisen kombinaation ja semmoinen tasainen kärki tulisi. Nythän Saborsk ja Kuuskin on semmoisia takuvarmoja maalintekijöitä. Partanen on niitä pelaajia, jotka pitäisi nostaa tasoa, jotta IFK menestyy, koska tuossa joukkueessa on niin paljon semmoisia vähän kukkaan vielä puhkeamattomia pelaajia ja parempia. CHL:ssähän Partanen iski mukavasti 5-11 neljä ekaa peliä. Potentiaali kuitenkin olemassa. On. Siis ehdottomasti semmoinen 15-20 maalia on ihan realistinen tällä kaudella. Ja viime kaudellakin 5 maalia alle 10 peliä ajalla. Ja oli mun mielestä aika tasainen suorittaja, vaikka peliaika ei tullut. Mutta tietysti tämä Summasen bordelli, mikä viime vuonna pyöri tuossa, niin se oli paljon ulkomaalaisia. Ja selkeästi se jälkiin Partanen, että se vaihtoehto ei hänen isansuun. Voi olla, että tämä Törmäsen tulo tuohon myös sytyttää Partasen käyntiin. Liigapörssissä Partasen hintainen ekoja peli oli 300 000, niin näkisit sä, että se olisi hyvä tommonen kolmas hyökkääjä tai se joko ykkösyökkääjä, oikein kunnon kiistä. Joo, ehdottomasti varsinkin nyt alkukaudella, niin kaveri on liekeissä, niin kun se välipäleissä nähtiin. Ja itse asiassa se korkeilla, niin se ottaa sitä omaa. No mä oon jo ottanut, ei jäänyt vaihteita. No niin, siitä niin Hoffrenikin ottaa Partasen, ottakaa tekijä. Käykää tekemässä vaihtoa joukkoja tuossa liigapörssissä.fi.